On monia syitä siihen, että sinulla olisi mahdollisuus palauttaa tai vaihtaa salasanasi ajasta ja paikasta riippumatta. Kun menet support.vaasa.fi-sivulle, näet, että tässä on kohta unohditko salasanasi. Jotta voisit tämän käyttää, tämä vaatii sinulta ensin toimenpiteen. Ja se toimenpide on puhelinnumeron liittäminen tähän järjestelmään. Liität sen seuraavalla tavalla. Jos haluat VSA-tililläsi palauttamismahdollisuuden, napsauta tätä nappia ja kirjaudu sisään 365-tilin salasanalla. Kohdassa sisään kirjautuneena ja nimesi löydät tämän pienen nuolen ja näet, että tässä on kenttä matkapuhelimelle. Voit vaihtaa tämän puhelinnumeron napsauttamalla kynää ja liitä tähän sen puhelinnumeron, joka löytyy kaupungin puhelinlistasta. Et voi siis tässä käyttää yksityistä numeroa, vaan tähän vaaditaan virkapuhelimen puhelinnumero. Hyväksy valinta ja palauttamistoiminto on nyt käynnistetty. Kun haluat vaihtaa tai palauttaa salasanasi, mene nyt tähän samalle Support Vaasa-sivulle, napsauta unohditko salasanasi. Ja aloita kirjoittamalla tähän tunnuksesi. Liitä sen jälkeen kuva varmennus. Ja valitaan VSA-tili. Tämän jälkeen liitetään puhelinnumero. Ja tämähän oli se virallinen virkamatkapuhelimen numero, joka löytyy luettelosta Kivan sivuilta. Tämän jälkeen tulet saamaan koodin tekstiviestinä ja sen liität tähän. Tämän jälkeen voin liittää tähän uuden salasanan. Salasana tulee olla vähimmillään 12 merkkiä. Siinä pitää olla yksi numero. Ja siinä pitää olla yksi iso kirjain. Sinun tulisi aina välttää ääkkösiä salasanoissa. Kun olet liittänyt salasanasi kahteen kertaan ja napsauttanut valmis, niin uusi salasana on käytettävissä.